Morjesta vaan ja oikein paljon tervetuloa Ulfia-videon pariin. Pahoittelen heti alkuun, mulla ei ole teille tarjolla 85 plus pakkaa. Meillä ne availi eilen illanvietossa Suomen parhassa subivoisessa muutamat paketit. Mukaan luki sen 85 pakan, mä sain sieltä Inform Akunan ja Sterlingin parhaina, joten ette oikeastaan missannut mitään. Mä voisin myös coinsella niitä halpoja pakkoja kyseisessä illanvietossa ja parhaana Müller, joten ei mennyt ihan putkeen yli 100 tonnia coinsia hukkaa. Mutta mä oon nyt teille tehnyt myös jotain kontenttia, 81 plus player pickkejä, 10 kappaletta. Klubi on taas aika tyhjä, kun mä nää tein, joten toivon mukaan tää tulee jotain hyvää. Ja avataan nää, mennään pelaamaan yksi peli VL. Te tiedätte kuvion. Tää on aika perus tämmönen hyvä viikonlopun video. Ei mitään muuta. Lähdetään pitemmittä puhetta avaamaan näitä pojia. Siellä on spessukortteja paketeissa. Vähän randomia spessukortteja. Mä en tiedä millä perusteella EA ne toi. Ne vaan halus tuoda meille tämmösen huikeen viikonloppupromon. Ja voiko tätä edes promoksi sanoa, en mä tiedä. Mutta lähdetään avaamaan paketteja ja katsotaan, että mitä tulee. Ainakin nyt alkaa aika heikosti. 283, 182. Jos me otettais vaikka se 95 messi sieltä, mä voisin sen kyllä ottaa klubiin. En pistäisi vastaan ollenkaan. Menis suoraan Barcelona-tiimiin. Tänään muuten El Clasico illalla 10:00. Ai että, en malta odottaa. Pistäkää tulosveikkauksia tulemaan El Clasicoa. Mä itse sanoisin ehkä... mä sanoin, että Barça voittaa 3-2. Se on meikäläisen veikkaus. Pistäkää omat tulemaan kommentteihin. Tiukka peli varmasti tulossa, koska Realki on kyllä nyt parantanut tässä. Taas pikkuhiljaa. Ja meillä kyllä paketit, ei paketit vaan pikit, ei kyllä nyt tarjonnut yhtään mitään. Ei ole nääkin nerfannut alas. Jotenka, joo. Ei tarvitse näitä varmaan enempää tehdä. Mulla on klubi muutenkin ihan tyhjä, niin mä oikeastaan sais tehtyä mitään. Mulla on edelleen se totvipakka tuolla säästössä. Sitä ei lähdetä avaamaan nytkään. Ja tällä tiimillä mennään, mikä esiteltiin torstain videolla. Ei ole muuttunut miksikään. Antaa vaan Ancelotille tuosta noin chopparit. Chopparit talteen ja lähdetään etsimään meille vihua. Tästä sitä mennään ja VL-rekordi mulla tällä hetkellä on 9-1. Pelasin eilen perjantaina 10 peliä. Ja ainut häviö, en muista tällä hetkellä millainen häviö se oli, mutta se oli mun viidennessä pelissä, se mä muistan. Eli tällä hetkellä ollaan viiden pelin voittoputkessa. Katsotaan, että miten meidän käy. Sieltä meille löytyy vihulainen tarpeeksi hyvällä yhteydellä, joten eiköhän vaan mennä. Mennä tästä työstämään. Toivottavasti jos Suomi-vihu. En tiedä onko, ainakaan nimestä voi päätellä, mutta Juri Berčiće, todella ärsyttävä toppari. Barnes ja Kane on pieniä kysymysmerkkejä. Normi Messi. Tuommoinen ei kovin ehkä metatiimi kuitenkaan. Mutta niin siellä on myös pari hyvääkin pelaajaa, jotenka... No, toi olisi ehkä niinku pari-kolme kuukautta sitten ollut vielä aika hyvä tiimi. Tai no hyvä ja hyvä tiimi, mutta kuitenkin. You get the point. Ei muuta kuin lähdetään työstämään. Päivän eka peli, jotenka tässä nyt voi käydä mitä vaan. Katsotaan. Olisiko se kickoffista heti? No ei ihan, Juri Berčiće hoitaa sen totta kai. Hyvä Maldini, hyvä. Oho. Olisi vähän upporikasta ja rutiköä. Mä olin ihan varma, että se lähtis siirtämään Keiniä toiseen suuntaan, että mä pääsisin rauhoittumaan Maldinille, mutta se tekikin noin. No, ei siinä. Täältä me tullaan Neymarilla. Nyt ei ole ihan rollenpää siellä saatavilla. Mbappelta ihan hyvä yrkkä. Mutta Oblak tuli hyvin vastaan. Ja sit mennään. Come on. Rakennetaan. Syöttö oli huono De Jongilta. Kyllä De Jong selvästi on tässä tiimissä se, mitä mä lähden seuraavaksi päivittämään. Se on selvästi heikoin lenkki tässä jengissä, kyllä. Mutta silti tykkään sitä enemmän kuin siitä Prime Essienistä, mikä mulla oli.
Se Essien ei ollut hyvä lappu, mun mielestä. Jarolle, ei, pele aivan umpisurkea syöttö. Ei tollasia enää. Piru vie. Siinä olisi pele vaan tullut vähän paremman syötön, niin Rolle olisi ollut maalinteossa aivan 100% varmasti. No, näinkin se voi tehdä. Ja te tiedätte, ketkä olet Twitch-liveissä, eli se on Sampa pyörimään. Meikäläisen vakkarituuletus. Jos jotakuta närkästyttää, niin se on voi voi. Sampa on paras tuuletus. Kaikki vaan vetämään Sampaa. Make FIFA Sampa again. Mä en tiedä mitenkään again, mutta kuitenkin. Toivon mukaan tuota tuuletusta ei poisteta edes FIFAan, koska tosta on vähän tullut meikäläisen niinku ykkösjuttu tosta Sambasta. Siitä saa semmosen hyvän fiiliksen ja peli pysyy hyvälaatuisena. Maldini vääntää, mutta Barnes voittaa. Onneksi on Kleiber hereillä. Nyt ihan sanon Maldinia tossa ehkä parhaaseen asemaan. Oho. Sehän nyt hassuttelee. Toivon mukaan Messi hassuttelee samalla lailla tänään IRL. Kleiber, mikä tuo oli? Onneksi se hoiti oman virheensä, mutta silti. No joo, ehkä se oli multa vähän tyhmä ratkaisu lähteä tosta. Toi on paitsi jo. Joo, ehkä toi Kleiberin tilalle oli enemmän meikäläisen huonoutta kuin Kleiberin huonoutta. Otetaan nyt oman niskaan sitten syy taas jälleen kerran. Tää muuten oikeesti nyt vasta jotenkin niin kuin hokasi, että tää pelottaa Juri Vertsit siihen keskikentällä ja Desailla topparina. Zambruttalta ihan uskomaton pelastus. Siinä mä vedin Kleiberin ihan väärään paikkaan. Tuo olisi ollut meidän aika paha hyökkäys. Nyt on Davies jossain ihan väärässä paikassa. Onneksi ajatui noin pienen kulman ja lähti vielä vetämään. Kyllä mä siinä syöttöä merkkasin, koska tossa nyt ei hirveästi kannattaisi lähteä vetoa hakemaan. Ei Schmeichel niin huonoa. Mut niin, mistä mä olin puhumassa? Jostain fiksusta varmaankin, mutta mä en enää muista mistä. Niin, Juri Bertsistestä. En mä osaa sanoa sen nimeä. Joo, aivan sama. Itse peluuttaisin kyllä. No joo, ehkä Desai on vähän huono keskikentällä, mutta itse kyllä silti käyttäisin mieluummin Juria topparina. Koska Juri on paljon parempi topparina kuin Desai. Ainakin mun mielestä. Se on vaan meikäläisen mielipide. Niin, näin. Ja Rolle. Ei Rolle, haloo! Ota se pallo mukaan. No siinä olisi ollut mennä maali. Maali, jos Rolle olisi napannut sen pallon siitä mukaansa. Ihu yrittää kyllä kovasti ja sieltä se tulee. Sieltä se pääsee Messillä tinttaseen etukulmaan. Ei vaan niinku... Oho. Davies kyllä nyt niinku seilailee ihan väärin tuolla meidän puolustusalueella. Daviesin pitäisi merkata tuota Messiä, mutta se jostain syystä ei sitä halua tehdä. En tiedä, mikä siinä sitten niin pelottaa. Kyllähän se Irlissäkin Messi ihan hyvin puolusti. Viimeis kun Barcelona ja Bayern kohtasi. No niin, jos tosta. Ja kylläpä De Jongilla muuten kesti pistää tuo syöttö. Onneksi Neymar, mä jo pelkäsin, että mä pistän tuon sivuverkkoon. Onneksi Neymar oli ei juossut liian nopeasti tuonne linjan taakse, koska hirveä diilei oli tossa, että mä sain De Jongilla syötön laitettua. Hirveä diilei. En tykkää. No, mut syöttö meni perille. Neymar ei juossut paitsi on palloon maalissa. Nyt vaan puolustetaan tää. Tää on nyt kyllä paha yhdistelmä. Kick-off ja 45 minuutti. No Rolle hoitaa. Ja puoliaika siinä. Noin. Pallo vaan raja ylitteen ja eka puoliaika hoidettu 2-1. Harmittaa, että päästi ton maalin. Meikä on ollut kliininen. Maistuu erittäin hyvältä tällä hetkellä tämä peli. Hoidetaan loppuun asti vaan. Mbappe tekee taikoja. Ja Rolle. Ei, mikä veto tuo oli? No joo, ehkä se oli vähän huono asento, siinä oli vastustaja lähellä. Mutta kyllä sitä aina odottaisi, että 94 Rolle, mun mielestä pelin paras lappu. Totta kai Toty Rolle on varmaan vielä parempi, mutta en ole päässyt sillä pelaamaan. Tuo 94 Rolle on paras, millä mä oon päässyt pelaamaan. Nyt Zambrottalla olisi isot pelit tarjolla, ja Zambrottahan ottaa puhtaasti kyllä. Vähän pelästyy jo, että ei kai toi tuomari vaan nosta kättä ylös.
Ei onneksi. Ei onneksi. Hyvä pele, nyt ihan rauhassa vaan. Ei mitään syytä paniikki. Rauhoitetaan ja... Sitten Mbappe taas. Paitsi jo. Piru vielä, kun mä syötin myöhään. Ajotin väärin. Vihu kyllä todella helposti. Antaa mun vaan oikeastaan tulla läpi. Loistavasti pelattu ja oplakki peittää. Ei piru. Miksi sillä Juri otti ton pallo? En ymmärrä. Mä olin ihan varma, että oplakki ottaas. Kleiber hoitaa. Mitä teet, Harry Kane? Haloo. De Jong, ei tollasia, aivan hirveetä. Se lähti taas viivellä tuo De Jongin syöttö ja lähti vielä väärään osoitteeseenkin tällä kertaa. Ei tällaisia, huhhuh. Siinä kyllä Kleiberilla meinas vähän ruveta jänskättää, että mitä mies duunaa. Mbappe juokse, please, sulle niin paljon tyhjää tilaa, mihin mennä tossa. Okei, sit mennä. Erolle! Ja se on siellä! Kamo! Pelin paras. Ei siis... Mä ymmärrän, että kommenteissa varmaan moni sanoo, että miten peli ei mukaan parempi. Mun mielestä Rolle vaan on paljon parempi. Tuo kortti on, se on jotenkin rikki. Siis joka FIFA oikeastaan, mitä mä oon pelannut. Siis... No FIFA 15 ja 16 en tiedä, mutta 17, 18, 19, 20 ja nyt 21. Rolle on ihan rikki. Se on tuo sen bodytype. Ei on tehnyt Rollesta vaan niin spesiaali. Tuo kortti on vaan ihan laittoman hyvä. Mä en oo joutunut pelaamaan Rollen normikortilla, jotenka siitä mä en tiedä, että miltä se tuntuu. Mutta ainakin nää sen informit, millä mä oon pelannut, niin siis ihan älytön kortti. Ja tästäkö lisää? No, mä tein nyt ehkä vähän väärin ton driplauksen. Toi meni mun piikki. Ei Rolle. Ja sit puolustaa edelleen. Tässä on peliä kuitenkin jäljellä. Ei ruveta hölmöilemään. Nyt on vihulla vähän liikaa tilaa. Ja Chambrotta, herätys. Mitä vihu tekee? Huhhuh. Mut mä oon tyytyväinen tähän peliin. Se ainoa maali, minkä toi teki, niin... No, voidaan vaikka katsoa tästä highlightina. Mun mielestä siinä Davies vaan sijoittui väärin. Mä veikkaan, että jos Davies olisi ollut oikealla paikalla, niin mä olisin saanut senkin puolustettua. Uskoisin näin. Katsotaan tästä. Eli joo, Davies merkkaa siinä De Jongia tai Barnesia. Mutta mä oon muuten tyytyväinen ihan tähän omaan suoritukseen. Tässä hyvä maltti ja peleetukulma. Noita ei mikään maalivahti torju. Sitten meikäläisen 45 minuutin maali, jossa olisi voinut käydä huonosti, jos Deongin syöttö ei olisi lähtenyt ajallaan. Ja tässä vielä sitten rockirolle. Deong siihen, niin tyhjään tilaa ja boom. Kshakalaka. Rekordi 10-1. Tämä maistuu erittäin hyvältä. En tiedä, onko tänä viikonloppuna se tulossa Twitch-liveä. En osaa vielä sanoa, mutta niin varmasti kannattaa mennä yksimään muuten vaan twitch.tv. Ja niin sieltä suomalaisia FIFA-livettejä, koska niitä löytyy yllättävän monta hyvää sieltä. Joten kannattaa mennä yksimään vähän selailemaan. Mutta tämä video oli kuitenkin tässä. Pistäkää myös kommentteja, jos te olette avannut niitä 85X-pakkoja, 81 plus player-pikkejä, onko tullut mitään hyviä, ootteko ne coinsella pakkoja, onko sieltä tullut mitään. Pistäkää kaikkia kommentteja tulemaan, miten vielä on mennyt. Kaikkia kommentteja tulee, kaikkia vaan, antakaa tulla, mä luen niitä. Mutta no niin, me nähdään kuitenkin ensi kerralla jonkin uuden video tai streamin parissa. Siihen asti mun puolestaan, morjes!